kerro mulle, miten mä saan rahoitusta, jos mä haluan tehdä oman leffan. Leffan? Joo. So, minun nimeni on Khan. Sain Genghis Khanin jalanjäljillä osa 2. Jep. Siis elokuva-alan tuotannothan. Tai ylipäätänsä niin kuin noin. No yleensä siis se on, avustuksiahan tehdään sille, että sä esittelet sun projektin, ja sit sä esittelet itsesi, ja sitten sä teet alustavan suunnitelman budjetin, ja sitten sit sä haet siihen avustusta. Helsingin kaupunkihan hakee hirveän paljon avustusta, tai niiltä voi hakea tapahtumiin, eventteihin, erilaisiin tapaamisiin, julkaisuihin. Ja sitten on erikseen audiovisuaalinen keskus, AVEC, joka tavallaan rahoittaa audiovisuaalista. Eli videoita, elokuvia, dokumentteja, sarjoja. Ja sitten on erikseen elokuvasäätiö, Suomen elokuvasäätiö, joka rahoittaa siis koko elokuvatuotantoja. Mutta myös käsikirjoituksia, sarjaehdotuksia. Ja ne saattaa ottaa sisään silleen, hei, tämä on kiinnostava käsikirjoitus, me rahoitetaan tämä sulle. Sä, siis sketchout vaan siis idean. Haluan kirjoittaa elokuvan tai haluan saada työskentelyapurahaa esimerkiksi, että sä voit. Se on niin hauskaa. Avustusten alat on niin hauskoja. Sä voit saada rahaa siihen varsinaiseen elokuvaan, mutta sä voit saada ennen sitä elokuvan tekoa esimerkiksi vaan semmoista ajattelutyöhön olevaa rahaa. Että sä haluat niin kun ottaa selvää, tee tutkimustyötä, taustatyötä jostain aiheesta, joka ehkä ei, on elokuva. Nice. Saattaa antaa ehkä mun pitäisi hankkia tollaista. Niin. Mutta tiedätkö, mä oon ajatellut, joskus aikoinaan mä tein vlogeja, mä voin näyttää sulle tämän jälkeen. Mä en ole julkaissut niitä. Ne oli ihan mielenkiintoisia. Mutta siinä oli just se taas, että se, missä me puhuttiin Instagramissa ja Facebookista, ja somesta ylipäätänsä, se on liian sellaista, katso minä syön tätä omenaa, katso minä teen tätä, ja katso minä teen tätä. Tai silleen, niin kuin, että se on liian shallow, tiedätkö, mikä on shallow, pinnallista, tiedätkö? Niin sen takia mä olin silleen, että hei, tää podcast on paljon semmoista syvempää ja sellaista. Mä tiedän, että tää saa paljon vähemmän katsojia ja paljon vähemmän seuraajia, mutta tää on semmoinen acquired taste. Tää on semmoinen, että ne, jotka kattoo tai kuuntelee tai oikeasti kiinnostaa, ne tulee kattoo ja kuuntelee tätä hommaa. Tää ei ole semmoista niin kuin peppujen heiluttelua. Niin sanotusti. Tiedätkö, mikä on paras tapa saada? Voidaan tehdä myös sitäkin. Tiedätkö, mikä on paras tapa saada YouTube katsoja? Sä vaan yrität, sä oot vaan silleen, täällä on suurin osa muslimeja. Ei, tai siis niin kuin monet luulee, että tämä on niin kuin muslimikanava tai semmoinen, tiedätkö. Joo, mä oon muslimi, se on osa mua, mutta en mä mitenkään tuo tätä sellaisen muslimiagendana, tiedätkö. Vaan niin, enemmänkin. Mutta podcastissa on varmaan just hauskaa se, että se on niin monen tasosta. Sulla on vaan, sä saatat olla jotakin, mutta sä puhut jostain aivan sitä muusta. Joo, mä muistan, tiedätkö, kun se oli. Tai ensimmäiset podcastit, jos sä kuuntelet. Ja, niin siinä on, no yleensä muslimit on silleen, salamu alaikum, bismillah, tiedätkö ja kaikkea. Ne tietyt fraasit pitää aina sanoa. Ja tavallaan myös siinä on aina semmoinen pidättyväinen, ei saa mennä liikaa silleen, liian härskiksi tai liian semmoiseksi sarkastiseksi. Tai jos menee niinku kipeisiin aiheisiin, niin kaikki vaan jäätyy silleen. Kaikki katsoo toisen suuntaan, niin, ihan kun ei kuulu mitään. Sillä, äiti, tyypeisiä kotiin. Tai siis totta kai mun mielestä pitää silleen semmoinen. Tai siis mä en tykkää hirveästi heittää, en mä tiedä, mun mielestä mä en heitä hirveästi kaksimielistä läppää tai sellaista, tietysti, että mä en ole liian semmoinen niin kuin explicit. Eks musta tuntuu, että muslimit on kaikkein härskimpiä? Niin. Maybe. Riippuu minkälaista muslimien kanssa olet ollut. Siis mä mietin vaan niin kuin jotain sudanilaista kulttuuria. Ja he nyt sattumoisin on muslimeja. Siis mä mietin sitä, että miten naiset on siellä ja mihin tavallaan se koko naiseus ja kulttuuri perustuu. Siis se on vaan sitä. Kaksimielisiä vitsejä ihmiset. Ja siis tavallaan tää on se ero, että me tehdään keskenään. Että tavallaan naiset keskenään ja miehet keskenään. Mutta silleen, naiset ei todellakaan miesten kuullen lähde kertoilemaan yhtään mitään tai jotenkin lähde viittaamaan mitään mihinkään suuntaan, koska se on vaan. Mutta eikö sitä ole vähän kaikkea? Sheithan tulee sinne. Mutta eikö se ole vähän sellainen, että se on kaikissa kulttuureissa? Nimenomaan, Suomessakin. Niin silleen, että okei, kyllä muslimissa on häskemmin, kun ihmiset on vaan silleen, ei, sori, että mä oon niin vaan silleen. Ja toinen asia myös on se, että se on semmoinen. En mä tiedä, onko se tekopyhää, mutta sitten on myös se puritanistinen
tapa harjoittaa islamia. Tai ihan mitä tahansa. Mitä niin tarkoitat? Puritanic. Semmoinen, tiedätkö, all saint and holy. Semmoinen katolilaistyylinen. Mikä on saanut, niin kuin mun mielestä tietyt islamilaiset liikkeet on saanut tosi paljon vaikutteita katolilaisuudesta. Mm. Niin kuin siitä, että this is niin kuin hyvät, niin kuin, että jotenkin maalliset asiat ei ole välttämättä niin kuin hyväksi, tiedätkö? Tai semmoinen ajatustapa, että sun pitää olla niin kuin, just, tiedätkö, luostarissa asia. Tai semmoinen, tiedätkö, tai siis älytsä semmoinen tietynlainen eristäytyy maallisista haluista ja semmoinen maallinen elämä. Mutta mun mielestä, tai mitä mä oon ymmärtänyt islamissa, että islam on tosi, mun ymmärryksen mukaan tosi semmoinen practical religion. Tiedätkö, se on tosi, että profeta, kolme henkilöä tuli profetan luo. Yksi sanoi, että mä en mene ikinä naimisiin. Toinen sanoi, että mä paastoin joka päivän. Yritän paastoa joka ikisen päivän. Eli periaatteessa ei syö tai juo auringon noususta auringon laskuun. Sitten kolmas sanoi, että mitä, ei mene naimisiin paastoon. Mä en tiedä tota. Ja sitten kolmas, mä en muista mitä se kolmas sanoi, mutta anyway, nämä henkilöt sanoi tällaisia. Sitten profetta sanoi silleen, niin kuin, että hei, että mä menen naimisiin, mä oon mennyt naimisiin, enemmän kuin yhden kanssa. Mm. What is this? Are you trying to be more holier than me? Tiedätkö, niin kuin, että... Mm. Ja sitten toisella se sanoi, että I fast and I break my fast. Tiedätkö, että mä paastoon ja joskus mä en paasto. Että what are you trying to do, tiedätkö? Niin, tai mitä sä yrität todistaa myöskin. Niin, tai mitä sä yrität, se on silleen like live as a whole, tiedätkö? Niin kuin sun pitää elää semmoista, niin kuin, koska seksuaalisuus ja maalliset halut ja tällaiset, kaikissa pitää olla balanssi. Mun mielestä se ongelma nyt on, että tietyllä tapaa yhdessä vaiheessa oli jossain jonkunlaisessa balanssissa. Ja sitten nyt me ollaan menty taas siihen, että... Milloin? Tai ihmisillä oli tietynlainen balanssi. Mä en tiedä, mikä se balanssi on. Ehkä jokaisella on oma ymmärrys kanssa siitä balanssista. Mutta nykyään me ollaan mennyt siihen, että me ollaan kaikki aina superlatiivis, tiedätkö? Isoin perse, isoin tää, isoin toi, tiedätkö? Hypersexualized. Seriously, hypersexualized. Naisilla on, niinku, me puhuttiin just silleen niinku naisten niinku facial hair, tiedätkö? Mm. Se on silleen, että valkoisilla naisilla sitä ei huomaa, koska niillä karvatkin on valkoisia. Mutta taas niin kuin meikäläisillä, tiedät, se tulee ilmi paremmin. Tummat karvat, joo. Ja siihen kiinnitetään enemmän huomioon, what not. Ja se juttu on siinä, että meillä on aina se ideaali. Okei, naisen pitäisi olla tämän näköinen nykyään. Tiedätkö, silleen, että just se silta siinä välissä, tiedätkö. Ja sitten sen jälkeen, niin kuin... On kaiken maailman outoja odotuksia, right? Mitkä mut ei vastaa. Niin, mutta se on myös niin kun, se on kaikkeen suuntaan. Naiset kaikkeen keskenään, suuntaan. Miehet tai mahdolliset miehet, toisia miehiä kohtaan ja sitten tavallaan vastaan. Joo, ei sitä, että en mä syytä tässä ketään, vaan mä sanon, että ylipäätänsä tämmöinen elää superlatiivissa. Olkoon se niin koko ajan... Niinku olla online tai koko ajan tehdä jotain liikaa, tiedätkö, over the top. Tämmöinen niinku löytää balanssi ja hengellisyyden niinku löytäminen. Ihan sama uskontoon tai ei, mutta istuu ja rauhoittuu ja be one with mistä the nature. Mistä sä luulet, että, tai sä sanon, mun mielestä me ollaan, ihminen on aina ollut over the top. Yeah. Ja se on aina on... Mutta teknologia on ehkä mahdollistanut sen eri tavalla. Niin, just. Mutta silleen, että musta tuntuu, että myöskin se, että joskus aikoina, kun runous oli hienoa tai maalaustaide oli hienoa, niin aina pyrittiin kuvaamaan maailma niin kuin kaikki kuninkaalliset oli vaan niin kuin mahtavia ja vaikka ne oli nätti ihan jotain vitsimyyriltä, mutta sitten ne oli aina komeita ja paljon tavaraa ja yltäkylläisyyttä ja muuta. Ja sitten tavallaan runot on ollut semmoisia. Aina mitä tavallaan ihminen on tehnyt, niin sit sehän on aina pyrkinyt vaan isommin ja paremmin ja koneet ja aseet ja raha ja ulkonäkö. Ja me ollaan tässä. Mutta silleen, että joo, tämä aika versus joku muu aika, niin totta kai nyt on kaikki paljon isommin, mutta musta tuntuu, että ihminen on aina ollut ja se on aina pyrkinyt siihen. Niin, aikaisemmin on ehkä ollut se resurssien puute, tai niin kuin, että niin, ei ollut sitä onlinea tai ylipäätänsä. Mutta mun pointti siinä, mutta siinä tapahtui kuitenkin se juttu, että sä joudut nukkua öisin, tiedätkö? Sä et voinut pelaa tai katsoa Netflixiä koko yön tai what not. Sä joudut tehdä tiettyjä asioita tietyn rytmin mukaan, jonka takia sä joudut connectaa naturein kanssa jonkun verran. Sä joudut hakea sen lihan ulkoa tai käydä kaupassa. Nykyään ei sun tarvitse käydä kaupassa, sä voit tilaa kaikki kotiin. Tietysti. Sä voit tilaa kokatun ruoan kotiin. Se, että meillä on semmoinen tietynlainen distance from our food,
from nature, tiedätkö, niin kuin koko ajan se vaan kasvaa tietyllä tapaa. Mm. Ja se ei ole hyvä mun mielestä just sen takia, että jossain vaiheessa se voi olla tosi masentavaa. Ja koska meillä on se spiritual side. Mm. Ja jota me sitä ei ruoki. Sitä ei ruoki. Ja se, mun mielestä se spiritual side on just sitä, että istuu ihmisten kanssa, keskustelee. Mm. Se on yksi tapa. Ihmiset pystyy harjoittamaan sitä monella eri tapaa. Joku meditoi, jotkut kävelee ulkona, jotkut käy lenkillä, jotkut käy niin kuin treenaamassa ja niin edelleen. Mut se on semmoinen yksi hyvinvointi osa-alue, mikä siis niinku kärsii. Joo, ja onhan. Toi on ulkonäköasiat, ne on kaksipiippuisia juttuja. Jos joku tekee, jos joku urheilee, sekin on tosi voimaannuttavaa ja se voi olla tosi niin kun sun aivoille hyvä, sun fysiikalle hyvä, sä arvostat ja kunnioitat sun vartaloa ja silleen, että se pysyy liikkeessä, se pysyy terveenä. Mut sit kun se menee, se on tosi hieno se linja, kun sä oot liikaa. Ja se liikaa ei välttämättä ole sun määritelmä, vaan se on sen ulkopuolisen tekijän määritelmä. Mm. Ja siis jos jollekin on silleen, hän käy salilla, rääkkää itsensä loppuun, ja se on se ainoa tapa, miten se pysyy insane tässä jossain maailmassa, mikä on hänelle vaikea. Ja sitten toiset on vaan silleen, se on vaan siellä salilla, siellä se vaan liftaa kaikkea ja onpa. Ja tavallaan on ulkonäkökeskeinen, mikä voi olla myös totta, mutta tavallaan... Mutta ei välttämättä. Ei välttämättä. Mm. Mutta sit mä ymmärrän täysin sen, koska... Me voidaan puhua, mutta konkreettina on myös joku plastiikkakirurgia. Mm. Musta tuntuu, että ihmiset tekee ei pelkästään oman, niin saattaa itse haluta sitä, mutta silleen meidän alitajunta on se, että mitä meidän yhteiskunta vaatii meiltä, ja myöskin se joukko painostus siitä, että miltä, että jos sun äiti on aina sanonut sulle, että noin sun naamakarvat, että sun pitää tehdä jotain, mä ostan sulle 18-vuotiaana laser jonkun vitsi hoidon, ja tavallaan sun äiti tekee tämän asian hyvää hyvyyttään, ja sitten tavallaan samalla se undertone siinä on se, että naamakarvat ei ole ok, se mitä sä olet ei välttämättä ole ok, sun pitää se, että susta tulee haluttavampi tai seksikkäämpi tai naisellisempi. Tässä on se raja, että you take care of your hair tyyppinen. Tavallaan se mutta tulee ainakin... silleen... Tiedätkö, mitä mä sanoisin? No. Peskää hampaat. That's like one thing that people should still do for other people. Mitä? Hampaiden pesu. tai hygienia. Nyt taas niin. Toinen asia, että missä menee hygienia. Niin. Mutta no. Musta tuntuu, että toi on eri. Musta tuntuu, että... Joo, toi on kuitenkin eri se asia. Se on eri. Että tavallaan semmoinen yhteiskunnan vaatimukset kehosta tavallaan hyväksytyksi tulemisesta. Mm. Ja hygienia on teitä. Koska joku voi olla täysin upea. Mut sit sä meet sen himaan, ja sit se on vaan semmonen läävä. Puhutko mun kämpästä? You said it. Kuuntele, me ollaan miehen hygienia on astetta eri. Pahempi. Tiedätkö, kun näistä... On, siis niin me luultiin näin äsken, kunnes me mentiin naimisiin. Sen nimi on laiskuus, sen nimi on äitien epäonnistuminen poikien kasvattamisessa. Ei se ole sekään, että se on enemmänkin silleen, että mikä on sun mielestä puhdas, tiedätkö? Se on totta, koska sulla voi olla sotkunen kämppä, mutta se voi olla puhdas kämppä. Sehän on eri asia. Ne on kaksi eri asiaa. Mutta sitten jotkut ei vaan niin kuin ole ikinä ottanut jotain rättiä käteen, tai ne ei ole ikinä siivonnut jääkaappia, tai ei ole ikinä tajunnut, että uuni pitää siivota jotain tämän tyyppisiä juttuja. Miksi sä puhut musta? Koska on asioita, mun pitäisi oikeasti tehdä varmaan puolet. Mutta myös on sellaisia asioita, jotka johtuu vaan siitä, että me ei tiedetä. Niin. Mut se on koska sä et ole koskaan nähnyt, tai sun ei ole tarvinnut tavallaan tehdä sitä. Niin sit sä et vaan tiedä. Ei se ole siitä, että se on epäonnistunut, mutta silleen, että mä aina syytän kyllä vaan vanhempia, koska that's their job. Kuuntele. Kaikki on vanhempien syyt, koska ne synnytti sun. tai... jonkun henkilön niin kuin ylipäätänsä. Niin kuin. Mä syytän mun vanhempia kaikesta. Kaikki omat epäonnistumiset, mä oon vaan silleen, tässä on mun isän numero, soita sille, puhu sille. It's not me. Mut toi hygienia on sellainen asia, että me puhutaan nyt tiloista ja tällaisesta asiasta, että ihmisen kotoa, mutta sit kun se menee kotoa ulos, niin silloin pitäisi olla niin kuin hyvä representation of yourself. Niin. Mä tiedän moni tyyppejä, niin. Että oh my god, niiden niin kuin, hengitys haisee, ne käyttää samoja vaatteita koko ajan, en mä tiedä. Siis mä en vaan äly, miten joku voi olla niin kuin, such a mess, tiedätkö? Ja sit on paha, jos on niin kuin, just duunipaikalta jossain, tiedätkö? And this is not like a diss, en mä niin kuin dissaa, mutta look,
God gives cards that he handles. Tiedätkö, me saadaan niinku fyysisesti, me saadaan mitä Jumala antaa. Mm. Right? Tai niinku ne, jotka uskoo Jumalaan tietenkin. Mm. Sitten on asia, mitä sä voit tehdä. Mm. Sä voit käydä salilla. You can take care of yourself. You can stretch. You can do this stuff. Tiedätkö, you can trim your beard or what, mm. what not. Tiedätkö, have a hairstyle that mm. suits your face. Tiedätkö, and what not. Ja sitten niinku, sä voit tehdä asialle jotain. Mut sit on ihmisiä, jotka ei tee asialle mitään. Hmm. And it pisses the hell out of me, tiedätkö? Niin kuin, et... Mut kun sä oot niin tidy, niin kun sä et oo, emme sille, että sä tarkoitan, että sä oot niin kun pikkutarkka ulkonäöstä. Mua ärsyttää, jos mä haistan itsessäni pahan hajun, mä oon silleen, oh my god. Sut on kasvatettu niin, mut sua on kasvatettu niin. Musta tuntuu, että se on myös, ei silleen, että on huono kasvatus tai hyvä kasvatus, mut silleen, jos sä asut perheessä, teidän normaali on tätä. Käydä joka päivä suihkussa, pestä jalat, pestä kainalot, mitä ikinä tavallaan siihen teidän normaaliin. Pestä kädet ennen kuin menee syömään. Toisten kotien normaali on jotain ihan toista. Ja sitten tavallaan sä tapaat tämmöisiä ihmisiä just silleen random paikoissa, koska jos tulee samasta kulttuuritaustasta, niin voi olla, että niiden välissä saattaa olla vähän eroa. Mm. Mutta jos tulee ihan toiseen. Mä tiedän, muistan lukiossa, meidän yhden luokkalaisen perhe oli vaan jotain niin jäätävää. Että just sitä, että ne tuli meille silleen, miksi teillä syödään käsin? Että ne tavallaan, sehän on tosi epähygienistä. Mä olin silleen, jo, whole life is unhygienic. Mutta me oltiin puhumassa hygienistä. Niin. Tuli teknillisiä vikoja. Teknilliset viat. Niin, sä sanoit hyvän pointin tuossa, että joillain henkilöillä on... Niin kuin, oma biologia on se. Niin, että mä oon esimerkiksi sellainen henkilö, että mä hikoilen tosi helposti. Mm. Mä en tiedä, varmaan johtuu mun ruokavaliossa, varmaan johtuu monesta muusta. Se vaikuttaa tosi monessa asiassa. Mutta tavalla. Mitä mä teen, mä maksan 40 euroa mun dödöstä. Nah. 36 euroa, about 40. Sun dödöstä? Joo, and it's amazing. Haluatko mun pankkikortin? Mä tarviin mun pankkitili. Mulla ei ole sulle ekstra rahaa. Kuuntele, asioita, mitä sä käytät joka päivän, niihin pitäisi panostaa. Niin sänky, tiedätkö, deodorantti, hammasharja. Ja olet 40 euroa, mikä deodorantti, onko se kultaa? Näytä. Mä käytän... Kaikille tiedoksi tää sille. Mä käytän tää 36 euroa Invictuksen deodorantti. Ja vittu, oikeesti. Invictus. Wow, mitä se tekee? Sponsored by... Sä te saa. En mä saakaan. Mutta fake it until you make it. Mutta kerro mulle tosta. Joo, siis mä käytän tota... And... Kerran viikossa? Ei, mä käytän joka päivä. Okay. Toi kestää about vuoden. Onko se siis semmonen tikku? Joo. Tai se ei ole semmonen... Semmonen tikku. Se kestää about vuoden. Jos sä mietit 36 euroa vuodessa, ei oo paha. Koska jos sä ostat niitä... No muiden firmojen, sanotaan nyt, mikä akse. Niitä ei saa lausua ääneen, koska olen saanut sponsorin. Niin, no ei. Mutta jos sä käytät näitä akseja tai tällaisia, niin mun mielestä... Ne kuluu nopeammin. Siis musta tuntuu, että vettä vaan valuu. Ne ei mitenkään pidä sitä hien hajua pois. Ja sit mun pikkuveli on tosi tota... Se on semmonen swagalicious, se on tosi semmonen gentleman style, tiedätkö? Mulla on enemmän semmonen street style tai silleen, tiedätkö, niin kuin, mulla on vähän rennompi tyyli, mutta se näyttää semmoisella lawyer and stuff, tiedätkö? Porukka luulee, että se on mua vanhempi aina. Niin, niin se aina sanoo deodorantti ja anti joku respirant or something, I don't remember even the name. Mutta se sanoo, että niissä on ero, yksi vie hien pois, yksi vie hajun pois. Mutta tässä on, musta tuntuu, että tässä on kumpaakin, että tämä... Pitää sun ylipäätänsä niinku tosi sä näet nää mun viileänä. Ilmeet jälkikäteen, mä vaan silleen. Tää pitää niinku viileänä sen alueen, et sieltä ei niinku... Sä oot Suomessa, mitä vitsi kylmää on. Anteeksi. Ja sit tota... Ja sit tulee niinku hyvä haju. Se ei, niinku, se ei haise hielu, vaan se haisee... Sehän se hiellä, noin. Jos tää ei olisi niin awkward, mä silleen, mä haluun haistaa ton, mut siis, okei, mä käyn kaupassa haistaa ton. Joo, mutta tää on miehille. Toi on miehille. Yeah. Tekeekö myös naisille tän tyyppisiä? Probably. I don't know. I don't hang out in that section. You should hang out in that section. More often. Yeah. Mut jos mun pitää sanoa, tietysti jos naisten hajuvesi, tietysti mikä on kova? No. Calvin Kleinin semmonen kun
Euphoria. Ai tosi se. Kova. Mä en muista. Sä oot ihastunut vaankin naiseen, joka käyttää Euphoria ja hajuvettä. Ja sit sä oot vaan silleen utopiana. Se on se the best. Could be, best. Could be. Who knows, who knows. Ei sä tiedä hajuvet, naisten hajuvet. Siis mä en käytä niin kuin naisten. Mä käyn aina miesten osastolla ostaa mun hajuvedet. Ne ei ole niinku stokkan miesten osa. Ruutubille, tup-tup. Tiedätkö vaan se, ei joo, siis mä vihaan hajuvesiä, jotka... vihaan hajuvesiä, jotka on kukkasia. Mä vihaan hajuvesiä, jotka on semmosia liian... Sä haistat siinä, että, sä, että ne on halunnut myydä seksiä. Mm. Mä vihaan sitä ajatusta siinä. Se vihaat sellaista fruity flavor. Joo, mä vihaan sitä, mutta mä vihaan myös sitä, että mä oon silleen, että okei, tuleeko tästä mieleen se, että nyt mä laitan tätä ja sit nämä kaikki miehet vaan ja mä oon vaan semmonen kuin seksisymboli. Mitä, mä tykkään tästä. Mitä mieltä sä oot tästä? La. Okei. Okay. Tää on niin, tai siis mulla on silleen... Onko toi hajuvesi vai onko toi partavesi vai mikä toi on? I don't know, mä vaan käytän. Like, mä oon tämmönen sekakäyttäjä, että I just do it. Tää on... I don't know. I just put it in my hand. Joo, okay, joo. Siis tärkeetä on varmaan niinku vaan... Tuoksuu. I do this, I'd make dua... Ei siis... Mä käytän siis hajuvesiä, jotka on... Siis tää on jossain. Beard oil. Nyt ei tarpeeksi pitkä, mut you know. Siis tää on asia, jota mä menen aina sinne stokkalle sille anteeksi. Siellä on vaan tietenkin kaikki hyvännäköisiä miehiä, jotka silleen, mä oon silleen... Mä haluaisin vaan tietää, että mikä näiden ero on, koska mulla on tyyppi, jonka mä haluan ostaa, ei ole mitään tyyppiä. Mä vaan haluan jutella niille komeille miehille. Toi ei tai sille erikoinen. Toi on vaan enemmänkin öljy. Joo, tää on vaan öljy. Mut jotkut on, niinku, haisee metsälle, jotkut haisee tuhkalle. Et, tiiotsä, joo, joo, joo. Not. Tuhka. Jotkut haisee bananelle, kanalle, you know? Vesimelonille. Really? Ei, mutta right. Mitä tulee? Calvin Klein, holla at me. Mainostan teitä. Ja got to be... Got to be. Ai jaa. Anyway, siis tässä tuli kunnon product review. Niin tuli. Mä en tuonut okay, mun tässä on mun koko closet. Mä en tuonut mun hajuvesiä. Mut siis mä huomaan, sun pitää mennä haistelemaan Tom Fordin hajuvesiä. Ja sit sun pitää mennä tuoksuttelemaan semmoista, mikä ihme se oli. No se tulee kohta. Mm. Missä on niin kun... Mä tykkään, siis, no mä tykkään haju, siis mä oon tosi tarkka hajuvesissä. Mm. Johtuu varmaan siitä, että me Sudanissa on tosi vahva niin kun hajuvesikulttuuri ja tavallaan tuoksukulttuuri. Mä tykkään hajuvesistä, jotka on niin kun kemikaalisesti sekoitettuja. Mm. Mä tykkään semmoisista, jotka on niin kun puhdas myski, puhdas santeli, puhdas jotakin. Ja tavallaan niiden välillä, että tavallaan puhtaat tuoksut sekoitetaan. Mutta ei sille, että jotka on kemikaalisesti tuotettuja. Me tullaan Intiasta, me tehdään curry. Mä aina haistaa currylle, so anything that doesn't smell like curry, bless. That's what it is. Mä muistan, tuoksu friiteillä. Joo. Siis tiedätkö, mä muistan, kun mä menin tietysti kouluun välillä niin yläasteelle tälleen, sit jengi on silleen, että hei, sä haiset currylle, and I was like, yeah, I know it. This is like, what can I do, tiedätkö, niin kuin, että mä asun vielä himassa, tiedätkö. Ja me yritetään vielä silleen... Okei, mun pitää viedä sut sinne hajuvesikauppaan, koska nyt aukesi uusi hajuvesikauppa tonne Kluuvia vastapäätä. Look man, mä en käytä edes hirveästi hajuvetta. Tää on mennyt varmaan paris vuodessa. Joo, älä käytä tota. Miksi? Koska se ei ole hyvä. Se no, ei ole, it's not a unique one. Sä this kuitenkin one haluat... smell like paradisiani. Paradise? Jos paradise no, haisee tuolta, I am not sure about it. Mä oon vaan silleen, siellä piti olla jotain, mitä tässä maailmassa ei ole. Tässä maailmassa ei ollut mitään muuta kuin Calvin Klein. It's interesting, tietysti, että mikä paratiisi on ja miten niin kuin ihmiset on... Mieltää sen. Niin. Koska niin. Tiedätkö Valhalla esimerkiksi, mitä nämä viikingit. Joo. Mä en äly, miksi ne haluaa mennä sellaiseen tuonpuoliseen, missä ne safkaa ja hakkaa toisiin. Mutta se on vähän niin kuin, me katsottiin äsken MMA-video, niin varmaan sama juttu. Tiedätkö, ne on sitä, we want eat and fight. Mutta ihminen... Mä uskon siihen, että ihminen on sisimmissään kuitenkin eläin. Mm. Me ei poiketa hirveästi silleen mistään semmoiset, että okei, meillä on äly, but we're still stupid. Mm. Että tavallaan se meidät, mikä tekee meidät onnelliseksi, mikä teki viikingit onnelliseksi, tai mikä teki Genghis Khanin onnelliseksi, ja mikä tekee meidät nyt onnelliseksi. No on silti vaan asioita, mitä me pystytään kuvittelemaan tässä ajassa. Mm.
Mutta jos on jotain semmoista, mitä me emme edes tiedä, niin ihmisethän on sit... Se on vähän niin kuin jännää, että joillain ihmisillä se kunnianhimo on vaan niin kuin ihan toista luokkaa. Niin kuin jos puhutaan Genghis Khanista tai you know, niin kuin näistä tosi voimakkaista ihmisistä. Sankarihahmoja tai... Niin, no se riippuu kenen näkökulmasta katsot sitä asiaa. Mutta nehän on itse luoneet se, että ne haluaa olla sankarihahmoja, mutta silleen, että se on... Tässä ajassa hän ei ole enää sankari, mutta silleen siellä ajassa se oli sankarihahmo. Niin, niin. Tai niin kuin joku, jolla on tosi paljon valtaa ja on päässyt sinne. Kunnianhimo, että on päässyt siihen. Kyllä sun pitää olla vähän hullu, tiedätkö, että sä niin kuin pääset tuohon. Tiedätkö, mitä meinaa? Kyllä sun pitää ajatella itsensä, että I'm not gonna die. Tiedätkö, niin, että sä oot semmoinen kuolematon ajatuksella. Niin. Joo. Mutta musta tuntuu, että nykyään ihminen elää silleen vähän, että... Mitä se hulukakaan sanoi, että I'm a curse from the god. Tiedätkö, you've done something wrong. Mm-hmm. You've done something naughty. That's why I came here. To punish you, my friend. Näin. Me lapset voimme sanoa kaikille meidän äitille isille ihan sama asia. You did something naughty. That's why I'm here. That's why I came to beat the hell out of you. Tiedätkö? Oh my god, okei. Okay. Tämä menee vaan tosiaan. Mutta siis se on... En mä tiedä, musta tuntuu, että kaikki sankarihahmot ja muut, sehän on, se on legenda. Mm. Ihmiset tekee. Herätyskello, it's fine, don't worry about it. Okay. Joidenkin pitää herää. Joidenkin täytyy herää. Niin ihmiset on, haluu jättää. Musta tuntuu, että ihmisellä, ihmisen semmonen syvin sisällä oleva, tosi alkukantainen juttu on se, että ihminen haluaa, kun tämä aika jättää, sä haluat jäädä ihmisten mieleen, ihmisten tarinoihin ja ihmisten muistoihin ja rukouksiin ja lalalala. Vaikka sä oot mikä tahansa uskontoa ja sä uskot semmoiseen jatkumoon tai buddhalaiseen semmoiseen kiertokulkuun tai muslimina sille tuon päiväiseen, silti ihmisillä on se ajatus siitä, tuon puolisen tai tuon päiväiseen. Onko siinä ero? Anyway, continue. Tuonpuoleinen. Yeah, it's fine. Sen puoleen. Se on hauska, kun sanotaan suomen kielessä on tämä tuonpuoleinen, koska kuolema-sana ei saa mainita. Mm. Koska ennen sanottiin, että jos tavallaan mainitsee kuolemaa, niin sitten se saattaa tulla. Mm. Se tuonpuoleinen, it's just like behind the thingy. Yeah, behind the curtain. Yeah. Or something. Niin, niin mä en tiedä näistä. Niin, tai siis me puhuttiin siitä, niin, puhuttiin siitä että jos ihminen haluaa jättää jotain jälkeen. Niin, että silti ihmisellä on sellainen tarve, että haluaa rakentaa suuren kodin, sitten jos minä kuolen, niin kuin monet vanhemmat saattaa sanoa, niin sitten jää jotain lapsenlapsille. Että siinä on aina jotain semmoista, me halutaan jättää jotain. Legacy. Legacy, perintö. Joo, perintöä. Ja se on... Mutta on niin totta, koska mä periaatteessa tein tämän just sen takia, että, tai yksi iso osa sitä on silleen, että okei, jos jengi hyötyy tästä keskustelusta jotenkin, niin se on hyvä juttu. Jos tästä tulee mun ura tai jotain, niin. That's a good thing. Niin. Mutta vaikka mitään ei tapahtuisi, ja vaikka tämä olisi ainoastaan minä ja mun perhe, joka katsoo tätä, mutta silti, niin kuin, että mun lapsen tietysti, tai lapset pääsee katsoa, millainen henkilö mä oon ollut, millaisia keskustelua mä oon käynyt. Mutta siinä on. Musta tuntuu, kun sä sanoit sitä, että vaan vallalla käyttäjät haluaa jäädä silleen, I'm here forever, mutta me tehdään sitä, koska se on osa meitä. Me tehdään sitä vaan eri skaalassa ja eri asioissa. Me tehdään eri skaalassa ja sitten musta tuntuu, että se on jotain, tää nyt kaikki uskovaiset kuolee tähän näin, mutta silleen, että se on jotain semmoista, että me pyritään olemaan jotain suurempia, mitä ihminen on. Jotain semmoisia, että me olemme ikuisia. Koska se tekee, se antaa sulle merkityksen, jos sä koet, että sä oot erikoinen. Niin. If you feel like you're chosen by God, niin. You feel special. Niin. Vähän niin kuin juutalaiset, muslimit, kristityt, kaikki niin on. Mutta sitten se on silti vastoin jotain islamin semmoista peruspointtia, että ihminen on ihminen ja Jumala on Jumala, että tavallaan älä mene sen, tai älä pyri siihen. Okei, tämä on tosi mielenkiintoinen pyri kysymys. Pyri siihen, koska jos mä mietin silleen, että kaikki asiat, mitä ihminen tekee, niin se pyrkii siihen, että se on jotain kaikkia muita yläpuolella, muita ihmisiä yläpuolella. Okei, toi... Ja sitten tullaan siihen, who you wanna be. Haram. Mutta anyway, siis se toinen tosi... I just had to put it there. Joo. Put you back to the line. Joo, mutta se eikö se ole? Mä ymmärrän ton pointin. Joo. Ja ehkä se ei mene ihan siihen, niin kuin, koska taas siinä on silleen, että mitä sä koet, mikä on Jumala. Ja sit on sankareet ja niin edelleen. Mutta anyway, I get your point. Joo. Mutta toinen asia, jos sä mietit. Mm-hmm. With modern science, me ollaan pikkuhiljaa menossa siihen suuntaan, että we want to be immortal. Joo. Ja heart transplants, you know, brain transplants, what not, tiedätkö? Niin, ja semmoinen jotenkin
me halutaan luoda itsemme tietyllä tavalla. You know, so people go and have like butt surgeries ja what not. Tiedätkö, ne menee erilaisiin leikkauksiin. Sä oot toistanut tämän podcastin aikana niin kuin butt varmaan 15 kertaa, mut jatka. We need to edit this one out. But anyway, ihmiset haluu muokkaa itteen, tiedätkö? Ja tiettyjä asioita me ei valita, niin kuin me ei mitä genomi. Mieltä sä oot siis niin kuin yleisesti kauneet just näistä asioista? Onko se sun mielestä haram? En mä koe, ensinnäkin mä en oo ketään antaa fatua, mutta en mä koe, että se on haram. Per se. Nyt, I think it's not about halal and haram. Like a lot of things, tietsä, I don't think they come to the categories of halal or haram. It's more, koska jos sä ajattelet silleen, niin kuin, että okei, okay, sä voit ajatella, että okei, okay, joo ja ei, tosi binäärisesti, right? Mutta sit sä voit ajatella silleen, että it's much bigger than that, ja se riippuu ihan tilanteesta, yksilöstä, paikasta. You know, I think it has so many variables, tietsä. For someone to I don't know, to have a pork it's okay, but to someone else in a different circumstances it's not okay. Tietä. So niinku when it comes to our fiqh, so you know, to say something out loud like this when the Prophet and the God didn't say anything, you know, according to Islam. Niin to me, I don't know, I don't find myself to be that knowledgeable. No, it's fine, tietä. Mä puhun finglishi. Finglish is the thing, man. Mut siis mun pointti on silleen, että me halutaan jatkuvasti muokkaa itseämme. Ja me pyritään johonkin semmoiseen, mikä ei ole enää tavallaan semmoista inhimillistä. Joo. Tai ihmistä. Niin. Ja jotenkin me halutaan tehdä ne valinnat myös, mitkä niinku, jos uskoo Jumalan, Jumala tekee, että mihin me synnytään. Minkä väriseksi me tullaan. Niin, nythän on tulossa tämä jollain tavalla, siis jossain Hesarissa. Sä valita silleen, minkä, niinku, minkä sikiön sä otat, tietä siitä. Mut siis nyt Pokemon! I want you! Catch them all, tietä? Mut siis onhan se tavallaan nyt, kun jos miettii sitä, että on keinohedelmöistysmahdollisuus. Että siellä jossain Jenkeissähän sä oot silleen, että jos sä oot ihminen, jolla on kohtu ja sä haluut lapsen ja sulla ei ole kumppania ja sulla ei ole puolisoa. Ja sit sä voit mennä vaan ainakin geenilaboratorioon miettiä silleen, että sä katsot semmoista katalogia. Sitten, mä haluan ton. Tuolla on hyvä cheekbones, tietysti. Tuolla on hyvä cheekbones, että silleen, että sit sä voit tavallaan sit sä saat sen lapsen. Ja sit tavallaan, onko se Jumalan tapaan puuttumista? Vai tarkoitit sä jotenkin sellaista, että sä tavallaan sulla on lapsi, jollain naisella on lapsi sisällä, ja tavallaan voi muokata sitä siellä sen mahassa? Vai? Mä puhun ylipäätänsä, että me ihmisenä ollaan menossa siihen suuntaan, että me aletaan muuttaa asiat itsessämme. Niin kuin sellaiseksi, että mä en tykkää mun ihon väris, mä haluan vaikka sen vaalemmaksi tai tummemmaksi, right? Jo. Tai sit mä en tykkää, että no okei, tässä tulee taas nainen esimerkki, ja sit sä valitat. Sä voit puhua miehistä. Okei, miehistä. No okei. Niin, no miehet käyttää testosteronia, to be more jacked. Jo. On ihmisiä, jotka oikeasti tarvii sitä. Ja sit on niinku ihmisiä, jotka tekee sitä niinku for different reasons. And I think it's okay, because it's in the end of the day. Onko se sun mielestä kulttuurisidonnainen? On. Me, se on varmaan. Koska mä mietin sille, että ne, jotka on täällä. Mutta haluuks ketään kuolla? That's like the thing. Koska osa ihmisyyttä on, että me kuollaan pois. Tiedätkö? Ja sitten me taistellaan sitä vastaan tosi pitkään. Me taistellaan kaikki tauteja vastaan. Me taistellaan niinku. And it sounds horrible, tiedätkö, tietyllä tapaa. Ja me tiedetään, että me kuollaan. Ja hyvin todennäköisesti ennen vanha jengi kuoli tauteihin, tiedätkö? Ja nykyään, I'm not saying that stop. Eilinen uutinen jossain Ylellä, maailman hauskin uutta. Tai siis mun mielestä se oli tosi huvittavaa kertoa myös ihmisen tyhmyydestä. Tai jollain tavalla ihmisen yksinkertaisuudesta. Että 95-vuotias vanhus kuoli Alzheimeriin. Mä oon vaan silleen, well, it's about time to die anyway. So, oli sit Alzheimer tai mikä tahansa tauti. 95 is it a sounds good horrible. Age. Niin kuulostaa. Mutta mä oon myöskin se, että se kertoo myös siitä tavasta, että ihminen, varsinkin jos jotkut ihmiset ei halua menettää niiden, ja ihmiset aina on silleen, että on vaikea luopua ihmisistä, tai jos mä mietin sitä, että johonkin tiettyihin uskontoihin kuuluu se, että elämä on kiertokulku, johon sä synnyt ja sä kuolet, ja tavallaan ihmiset osaa odottaa jonkun ihmisen kuolemaa, jos hän on sairas tai hän on vanha ja se on ok. Mutta jotkut ei vaan halua luopua.
ja ne ei halua luopua. Musta tuntuu, että siitä. Ketään ei halua luopua. Tai ei, siis, mutta siis, ne, niinku, mut ketään... ne ei halua hyväksyä sitä. Me ei haluta hyväksyä sitä, vaikka me kaikki tiedetään se niin. Tietyllä tapaa. Ja meidän uskonnot sanoo sitä, look man, you just need to leave this place. Niin. Mutta sitten tulee näitä tällaisia, että lääketieteen, jotkut selkeästi haluu, että lääketieteellisesti todistetaan, miksi se ihminen on kuollut. Mm. Se on kiinnostavaa, koska mä oon vaan silleen, hän on vanha, biologia pettää, sydän pettää, why you need scientific proof? Tavallaan, koska siis se ei ole myöskään kiva, kun on näitä tämmöisiä, kun keskustellaan esimerkiksi armokuolemasta, että jos joku on koneessa ja hän ei elä ilman sitä konetta, jep. Niin mitä sitten? Niin. Että niin. Kuka päättää? Mm. Mulla on kuollut niin kuin, sukulaisia, mutta ei semmoinen läheinen henkilö, jonka kanssa mä oon viettänyt paljon aikaa, jonka kanssa mä oon bonnannut jotenkin. Niin mulle se on vaan, mä en tiedä miten se, tai siis kun mun vaari ja mummi kuoli niin kuin eri aikoihin, mutta sitten ne ei ollut niin läheisiä mulle, koska mä asun niin kaukana. Totta kai mä niin kuin tunsin ne ja kyllä mä kyselin ja yritin niin kuin bondaa niin paljon kuin mä pystyin, mutta siinä on rajallinen aika ja sitten mun sukulaiset, jotka asuu Bangladesissa, niin ne itki paljon enemmän, oli surullisia ja niin edelleen. Niin sitten mulla tuntui pahalta, että mä en pystynyt olla tarpeeksi surullinen, tiedätkö? Mä olin silleen, damn, I should feel bad. Niin, ja mua pelottaa tavallaan, kun ihmiset... Niin kuin meidänlaiset nuoret aikuiset, jotka asuu diasporassa, jotka on tavallaan irrotettu, sulla on juuri... Ja mitä on diaspora? Kerro toi. Diaspora on... Musta tuntuu, että mä tiedän, mutta varmasti on ihmisiä, jotka ei tiedä. Joo, tää on musta hyvä selitys, että se äidin. Kyllä mä tiedän. Diaspora on siis, kun ihmiset asuu diasporassa, on silleen, että me asutaan diaspora, meillä on kieliä, kulttuuria, uskontoja, asioita, jotka kertoo, että meillä on edelleen ehkä yksi sukupolvi taaksepäin, me ei oltu täällä. Ja me tullaan oikeasti jostain muualta. Mm-hmm. Että tavallaan me olemme suomalaisia, mutta me olemme jotain muuta. Mm-hmm. Ja sitten me voidaan sanoa, että Euroopassa on esimerkiksi bangladesilainen, tai Suomessa on bangladesilainen diaspora, koko eurooppalaisesti on bangladesilainen diaspora, ja Helsingissä on diaspora, niin kuin bangladesilaisia. Mutta sitten sä saatat kuulua esimerkiksi muslimidiasporaan, joka on lähtökohtaisesti laajempi, mutta myöskin se, että sä oot muuttanut jostakin johonkin, tekee diasporan, että sä tavallaan muutat. Mm. Ei ne, jotka on syntynyt ja ollut sukupolvia täällä, ne saattaa jollain tavalla olla. Mutta ne, jotka on tavallaan ensimmäinen, toinen ja kolmas, niin niillä on tosi vahva diasporakeskustelu, koska niillä on vielä tosi vahva linkki sinne toiseen kotimaahan. Mm. Ja mitä tulee tähän diasporakeskusteluun, mitä tulee kuoleman kanssa, niin Helsingin yliopistossa tällä hetkellä joku tekee esimerkiksi tutkimusta siitä, että diasporan ihmisten kuolemat, meissä esimerkiksi, ja mä tiedän, että mun vanhemmat haluaa, että ne haudataan Sudaniin. Oh my days. Tuo on yksi asia, mitä mä oon niinku ja sit myöskin vastaan. Tää, että se kuulostaa mun mielestä tosi hirveeltä, että okei, että sen lisäksi, että mä olisin jossain surutilanteessa, siis toistaiseksi voisin niinku ajatella, että mä olisin jossain surutilanteessa, mun pitäisi lähteä kuskaan jotain ihmistä tonne. Mut sit mä mietin silleen, mä en tiedä, miten niin kun Euroopassa hoidetaan kuolleita tai miten se protokolla menee, koska mä en ole kasvanut sudanilaisessa kulttuurissa tai muslimilaisessa kulttuurissa. Et mä näen, että se on arkipäivää, siellä on aina se joku vanhin, joka hoitaa, johon sä voit luottaa, tai se umma ei ole semmoinen niin... Umma eli yhteisö. Yhteisö, joka on silleen, että mä voisin vaan sanoa, että mä menetin jonkun ja ne kannattelee. Mm. Kun se on niin nuori, se joku... muslimidiaspora Suomessa, niin sit mulla ei olisi mitään tapoja. Mulla ei ole tavallaan, mun oli sitten muslimi tai muslimitaustainen kulttuuri tai se uskonto, mikä tulee, niin se tukee, sit mä tiedän miten rukoilla, mä tiedän miten mä oon ulkona. Niin, koska sä et tapaa sitä kuolemaa, ei tapahdu niin ei paljon tuu. Sun... Joo, ja se on tosi yksityinen, tai siitä tehdään tosi yksityinen. Mä en ole ikinä ollut Suomessa missään hautajaisissa. Mä oon ollut. Mä en ole ollut niinku en kristityn, en muslimin, en kenenkään, koska se on niin pyhää jollain tavalla. Se on tehty siitä on niin yksityistä. Ja sit sä tavallaan et näe sitä. En mä tiedä, koska toi riippuu vähän silleen, että no mä puhun omasta kokemuksesta. No mun äiti ja isäni, niinku, kun muslimi kuolee, niin se vainaja pitää niinku pestä. Joo.
Eli sitä kutsutaan gusol, niin kuin, tai rituaalinen pesu. Mm. Jos on nainen, niin yleensä naiset tekee, niin mun äiti tekee sitä pesua, ja sitten jos on mies, niin mun isä tekee sitä hommaa. Ja on muitakin henkilöitä, jotka tekee. Niin kuin yhteisössä on tietyt niin kuin henkilöitä, joo, jotka tekee sitä. Joo. Ja sit, jos sä oot niin kuin pretty tight with the mosques, tai sille, jos sä käyt tosi paljon moskeissa, niin kyllä siellä siellä niin kuin, ilmoitetaan asiaa. Ilmoitetaan, että hei, me mennään tosta lähteä dösään, me mennään sinne, you know, se pidetään tuolla. Se riippuu aika paljon myös siitä, että millaiset verkostot sulla on, että kuinka sisällä saat verkostot. Mutta voiko toi olla myös ero sukupuolessa? En mä tiedä, onko se niin paljon eroa. Mun mielestä molemmissa, niin kuin, että naisissa ja miehissä kummassakin tähän. Se riippuu aina siitä, että kuinka deepissä se henkilö, joka kuoli, että millaiset verkostot silloin oli. Ei kun jos mä en käy hirveästi moskeijoissa, koska mun mielestä on tällä hetkellä valitettavasti Helsingissä tosi ahdistavia paikkoja. Mutta tota, jos mä menen, no sanotaan, että mä käyn moskeijassa ja sitten sanotaan, että joku ihminen on kuollut. Mm. Mä kuulen sen asian, mutta tavallaan uskonnollisesti mua ei välttämättä velvollisteta naisena yhtä paljon kuin miehenä siihen. Joo, totta. Niin tää on myös se, että tavallaan se kuolema-aihe tuodaan lähelle miesten velvollisuuksia kuin mitä naisena. Et jos se perhe on mulle tuttu, totta kai mä käyn antaa osanottoa, mutta sitten tavallaan ulkopuolisena naisena mun ei ole velvollisuus. Joo, se on kyllä tää totta. On, niin, mä tarkoitin. Jos mä en ole ihan varma, onko tämä niinku täysin ainakin islamilainen. Ainakin Sudanissa on näin. Joo, meillä Bangladesissa on myös sama juttu. Yleensä niinku miehet menee rukoilemaan sen kuoleman rukouksen tai siis janazan. Ja sen jälkeen naiset on yleensä kotona. Et mä en tiedä, onko se uskonto, mikä sanoo sen. Mä en usko, että se on uskonto, joka sanoo sen, mutta se on ehkä kulttuuri, mihin me ollaan totuttu, ja sitten se on tullut alaspäin näin päin. Mä en osaa sanoa, mä en ota kantaa siihen. Niin, mä en tiedä. Musta tuntuu, että siis just se, että miehet miehet menee sinne hautausmaalle, missä oikeasti se fyysisesti on se kuolema. Teema on siellä, mutta tavallaan kun ne naiset on himassa, niin tarkoittaa sitä, että onhan se kuolemateema sielläkin, mutta se tavallaan on ihan eri. Että se on sille, että siellä niin kun tuetaan ja kannatellaan ja autetaan rutiineissa ja muissa sen tyyppisissä, jotka se perhe saattaa tarvita silloin, kun ne on menettänyt jonkun ihmisen. Mutta ne ei ole konkreettisesti, se on eri kuin tavallaan, että miehenä sun pitää siis mennä sen kuolleen ihmisen kanssa vielä sen koko se loppumatka. Niin, siinä on tietynlaiset niinku roolierot. Tai niin. Mä en tiedä, onko se semmoinen, mikä en mä tiedä, haluaisinko mä mennä ja pystyisinko mä tekemään sitä, mutta silleen, että mä se on semmoinen ilmiö, mitä sä kuvailet enemmänkin. Kyllä. Tässä. Joo, se on mennyt ehkä, mä veikkaan myös siinä, että mä tiedän, naiset on yleisesti herkempiä kuin miehet. Yleisesti. Mä en tykkää tämmöisistä mies-naista herkempiä. Niin, mutta siis mä mietin sen, että niillä on vaan eri velvollisuudet eri aikoina. Mä en tiedä oikeesti. Joskus mä mietin sitä, että mitä jos... Eikö se ole tavallaan... Se ei ole vaatimus, vaan se on... Mikä se on miehelle? Onko se pakko? Mun mielestä se on enemmänkin... Onko se velvollisuus? Kun sulla on kaksi fard, eli velvollisuutta. Fardul ain ja fardul kefaya. Niin se on ehkä se fardul kefaya on semmoinen, että kunhan joku tekee sen yhteiskunnassa, niin se on ok. Joo. Niin kuin esimerkiksi perjantai-rukoukset, että jonkun pitää vetää se. Mutta se ei ole velvollisuus kaikkien vetää sitä, vaan jonkun pitää yhteisössä olla se, joka vetää sen. Joo, siis mä ymmärrän tuon. Mä mietin vaan sitä, tai mä nyt puutun tähän. En silleen, että mua nyt henkilökohtaisesti ärsyttää, mutta kun se yleinen keskustelu menee siihen, kun uskonnossa, islamin uskonnossa etenkin ja monessa myös kristinuskonnossa ja kaikissa muissa uskonnoissa on selkeästi laitettu sille, että miehet tätä ja naiset tätä. Ja just se, että mikä tulee esimerkiksi suruun ja pehmeisiin arvoihin, niin ne liitetään tosi vahvasti naiseuteen. Mutta sitten tavallaan, ymmärrätkö mitä tarkoitan? Mä ymmärrän, mutta eikö se ole osittain myös senkin takia, että jos me mietitään Skandinaaviaa, tiedätkö, jossa jokainen saa, tämän George Petersonin juttuja, jos me mietitään, että Skandinaaviassa, että jokainen, sä voit opiskella lääkäriksi tai insinööriksi, mies niin sanotusti, miesammatteja tai pilotiksi tai niin edelleen, ja sit musta voi tulla hoitsu, kirjastotati, tai naisopettajat, tai tällaisia naisrooleja, niin sanotusti. Joo. Ja sitten kuitenkin
yleisesti naiset kiinnostuu ihmisistä enemmän kuin asioista. Taas miehet yleisesti ottaen kiinnostuu niinku, me ollaan yleensä niinku, no okei, on naisnörttejä kanssa, mutta nämä on harvinaisuuksia. Musta tuntuu, että toi on myös opetettu. Rare gems. Mut eiks täällä oo kuitenkin sellaisia, eiks kuitenkin tää yhteisö ole tosi avoin? Ja täällä kuitenkin, mä muistan, kun mä olin asiat niinku, toimii. Täällä ei ole tavallaan tarvittu nimeä, silti, miehet, naiset. Mut silti naiset hakeutuu niinku tällaisiin aloihin, missä keskitytään enemmän ihmisiä. Tiedätkö, opetus, kyllä, lähihoitaja ja tällaiset jutut. Ja sit miehet niinku menee myyntiin, insinööriksi, raksaan enemmän yleisesti. Ja onhan siellä naisia ja toisinpäin. Aivan. Mut siis se on kuitenkin tää sama ilmiö näkyy tossakin. Vaikka ketään ei painosta tai sano sille, että aah, vähän sä oot homo, kun sä opet tai hoitsut. Mä mietin sellaista hoitsumekkoa, tiedätkö, sellään miehellä. Karvoiset kielot tulee sieltä. Ei tarvi lukea sen tyyppistä, oh my god. Mut siis mä mietin myös. Mutta mun mielestä toi on tosi ongelmallinen ajattelu, että tavallaan. Look, mä en ajattele mitään. Go on. Sä oot nyt juonut tota mätänevää kahvia koko aamun. Se alkaa vaikuttaa sun aivotoimintaan. Mutta joo, siis oikeesti ei sille, että mä niin kun, ei mitään rasismia mätänevää kahvia vastaan. Niin tota, mä mietin vaan tota asian ongelmallisuutta siinä, koska jos miettii jotain patriarkaalisia ajatuksia, sitä, että mikä näkyy uskonnossa, mutta se näkyy myös yhteiskunnan rakenteissa ja muussa. Ja sitten se ajatus siitä, että miehet on jotenkin superior niin kuin naisiin nähden. Koska on. Niin. Sä niin haluat turpaa. Mulla on noi keihäät ja ai toi niin, vitsi. Vitsi, edes pitänyt antaa näitä keihäät. Ja meidän kulttuurissa kaikki on sama. Niin tota, mä mietin myös sitä, että myös tää vaikuttaa siihen ajatukseen. Ei se, että naisten pehmeys ja arvot ja naiset, jotka määrittelee itsensä naiseksi, voi olla sitä. Mutta se, että se on jollain tavalla huono, jos mies on sitä. Niin. Niin tää on se ongelma. Mä en usko, että siis ihmisiä on monen luontoisia, mutta sille, että se, että joku, joka sanoo olevansa mies ja se on pehmeä ja se on jotenkin lempeä ja sen, se on sosiaalinen, niin sit on vaan silleen, what's this? What is niin, this? Mutta ketä on sanoo sen? Mutta kun tää on myös mun pointti, että mä mietin, että patriarkkaiseen ajatteluun kuuluu tää, että on miehiä ja on naisia. Naiset on tätä, ne on pehmeitä, ne on lempeitä, ne on himassa, ne tekee semmosia asioita, mikä on niin sanotut opetettu siihen yhteiskuntaan, mitä naisen kuuluu tehdä. Ja sit on miesten asioita, jotka on opetettu näihin. Ja jos sä poikkeet tästä, niin sit sä oot vaan outo, erikoinen, makee. Mutta jos se on niin kun, jos sä oot naisena jotenkin tosi vahva ja itsenäinen ja muuta semmoista, mikä normaalisti luokiteltaisi miesten luonteenpiirteiksi. Ja sä et ole Skandinaaviassa, koska täällä on suht tasaväkistä se ajattelu, mutta jos sä meet jonnekin Italiaan tai Marokkoon tai Sudaniin tai Bangladeshiin, sä oot todennäköisesti, sun yhteisö ei anna sun kasvaa semmoisena, mitä sä haluat ehkä olla. Se on totta, varmasti. Mut ja siis sama juttu toisinpäin. Se voi olla totta. Mut siis, no mä mietin itteeni, koska mä oon aika maskuliininen, mut sit mä oon myös tosi herkkä. Mut kun ja sit just tää, että myös se on myös oikeesti, mun mielestä kun se on, aina puhutaan siitä, että joo, että totta kai naiset haluu olla vahvoja ja muuta ja ne on ja nä. Mut mun mielestä se on myös, ei sille, että mä nyt puolustan jotain herkempiä miehiä, mutta musta tuntuu, että se on myös ihan helvetin iso, sori. Mut mun mielestä se on ihan helvetinmoinen taakka miehelle olla vaan semmonen ikuisesti vahva, vankka muuri, joka ei ikinä kaadu, joka ei ikinä sorru, joka ei ikinä tavalla. Mun mielestä se on tosi väkivaltainen ajatus. I won't date that guy, joka on vaan aina semmonen. Niin, mutta sit jotkut naiset taas niinku taas haluu sellaisen, tietä, joka on niinku koska niinku ne on opetettu. I want my man to beat me. And I don't know, siis mikä jos asia ei ole opetettu. Mikä asia ei ole meille opetettu? Nimenomaan. Kaikki asiat, tää minkä sä, tää sun mies ihanne, tai ymmärrys minkälainen on hyvä, healthy masculinity, niin what not.
musta tuntuu, että jokaisella meillä on opetettu, nämä on tullut jostain. Koska niin silloin, on, kun me kasvataan siis maskuliinisuus tai tämä käsitys itsessään, hän on opetettu meille. Niin on. Mulla on esimerkiksi silleen, että niin mä arvostan sellaista naista, joka on oikeasti vahva itsenäinen, koska mun mielestä mulla on safe olo. Tai silleen, niin kuin mä silleen, look, ja mut kun jos mietitään, niin koska mennään... mä haluan sellaisen, joka ajattelee. Niin kuin nainen, joka ajattelee ja tekee sen omia juttuja, on mielipiteitä. Nyt me puhutaan varmaan ihmissuhteista, mutta silleen musta tuntuu, että niinku yleisestikin hyvissä ihmissuhteissa, oli sitten kyse jostain seurustelusta tai niinku avioliitosta tai ystävyyssuhteista tai johtaja ja ei ja joku kollega välinen, mutta silleen, että jos siinä on silleen, että sä et saa olla semmoinen kuin sä oot, niin se ei ole terve. Se ei perustu mihinkään semmoiseen stabiiliin. Tai mun mielestä, jos joku ihminen on aina joutunut olemaan jotakin muiden painostuksesta, se on, sä viet sun, ja sä saatat olla hyvä siinä, mitä sä teet, mutta se syö sua sisältä. Okei, mietitään esimerkiksi joku on poliisi. Tiedätkö, sen pitää olla tietty taisteluilme, kun se on ulkona. Tiedätkö, sen pitää olla sinne. Tiedätkö, ei aina. Ei tarvikaan, mutta siis you know, se voi kokea, että okei, this is my... Police profile, että kännykäs oli ennen profiile, silent profile, sitten oli perus profile, niin. Sitten oli side chick profile, mutta anyway, tulee eri soittaja ääni. Mutta siis mun pointti on silleen poliisi, tiedätkö? Jotkut kokee, että niiden pitää olla tollasia. Niin, ja se on opetettu meille, että poliisi on se. Mutta kelaa silleen, että niin, tai mutta siis voidaanko me ikinä olla silleen without like our guard down, 100%. Tiedätkö, en mä usko, että me pystytään. Meillä on aina jotain, what we try to keep up with. Joissain enemmän, joissain vähemmän. Tiedätkö, kun mä puhun mun äijälle, mä puhun eri tavalla, kun mä puhun mun frendeille. Totta tiedätkö, kai. Eri siis... kontekstissa, kun mä puhun mun bossille, mä en voi olla sille, hei, ja what up. En mä tarkoita sitä, että totta kai sun identiteetti ei ole yksi muoto. Niin. Sinä ja sun isän kanssa, se on sun osa sitä sun identiteettiä, koska teillä on selkeä suhde siinä. Mutta sinä ja sun pomo, sinä ja sun ystävä, sinä ja mä. Tässä se on koko aika sama siinä, ja se on se aito siinä, mutta se on silti niinku erilainen toisistaan. Mutta se, että... Sitten on moskeja minä. Sitten on, salam, se on se, mitä kaikki varmaan haluaa nähdä. Mutta sitten mä mietin myös sitä, että ihminen on tosi erilainen eri tilanteissa, mutta sitten sen lisäksi, että sä oot niinku eri tilanteissa, että sä joutuisit vielä esittämään jotain semmoista, mitä sä et oo oikeesti. Esimerkiksi sitä, että... mikä voisi olla hyvä esimerkki? Just sitä, että jos pojille, tämä on tosi tyypillinen, mutta sille, että jos pojille aina sanotaan, että ei saa itkeä, älä tee sitä, älä tee tätä, ja vanhempien odotukset ammatin suhteen, aikuisten odotukset omien lasten suhteen, tai vanhempien odotukset sun puolison valinnan suhteen, koska sä oot tämmönen, niin sä haluat, sun pitää ottaa tää, koska sitten tavallaan mä en tykkää semmoisesta. Sen takia on keksitty horoskoopit. Ei mitään, mä sanoin, että sen takia on keksitty horoskoopit. Niillä olisi hyvä silleen, että sä oot tällainen, sen takia sun miehen pitää olla toi horoskooppi. Tiedätkö, toi olisi hyvä. Oli, niin. Oispa se, se on nykyään. Ja, se, on ja sit ne on niin ympyrä pyöreitä, tiedätkö, ne on silleen, olet rohkea, mutta olet hiljainen. Tiedätkö, silleen, joo, tietysti toi pätee kaikkiin. Tai silleen, ne on tosi ympyrä pyöreitä. Mulla on yksi kaveri, joka puhuu jostain tähtijutusta, tiedätkö. Mulla on monta kaveri, jotka on silleen. Silleen look man. Kaikkea mitä sä sanot, se on silleen, hey, in this year, there's something nice gonna happen. Mä silleen, of course something nice is gonna happen throughout the year. If nothing nice happens, there's something wrong. Tiedätkö, niin kuin, what the hell are you saying, mate? Kyllä, mut siis se on myös mut toi, siis sitä kutsutaan silloin termi, toksinen maskuliinisuus. Semmonen miehinen piirre, joka tavallaan, se on... tosi väkivaltaista niin kuin miehille itselleen. Että tavallaan tai se... naisten mielestä. Mitä? Vai naisten mielestä. Ei kun maskuliinisuus on naisten silmissä olemassa, mutta silleen, että kun miehet puhuu siitä, että oma miehisyys saattaa olla itselle tosi väkivaltainen, tai se on ristiriidassa siitä, mikä yhteiskunta on, tai myös ne semmoiset, esimerkiksi just tämmöinen kehonrakennus ja mikä on komea mies ja seksikäs mies tai haluttu mies tai seksikäs nainen mielestä... tai muuta. Että jos se tavallaan tekee se niinku tavallaan sun, sun ne yhteisrakenteet tavallaan ja sun henkinen hyvinvointi ei ole balanssissa, niin sit se tavallaan romuttaa sua. Ja se on helppo tavallaan mennä siihen draamaan ja
olla tosi jotenkin ulospäin suuntautunut ja muuta, mutta jos sä teet sitä sen takia, että sun on pakko, sit se on toksista, eli se syö sua sisältä. Sä et tekis sitä, ellei olisi pakko. Okay. Niin se on ongelmallista. Mun mielestä se on surullista. Se liittyy kaikkiin. Ei vaan miehiin, mutta kaikkeen. Niin, sun pitää esittää olevasi parempi muslimi. Sun pitää esittää olevasi parempi lapsi tai puoliso. Ja sun pakotat itses olemaan jotain semmoista, mikä oikeesti sä oot ristiriidassa sen asian kanssa. Mut, niin se on vähän... Mä veikkaan, että on myös sellaisia ihmisiä, jotka niinku jotenkin syö, tai siis menee siihen profiiliin mukaan tietyllä tavalla. No kun silleen... se on ainoa tapa selviytyä, koska musta tuntuu, että mut siitä onko on se kiinni. Onko se sit ongelma, jos joku selviytyy ihan vain ja sen mielessä sillä ei ole mitään ongelmaa? No mutta siis... Jos se ihminen tavallaan sen olemassa sillä tavalla, mitä hän selviytyy, jos ei se vahingoita muita,